Saapastanssi on tärkeä osa poikien perinnettä eteläisessä Afrikassa. Tanssijat ja katsojat ovat poikia Womanin lastensuojasta. He ovat entisiä katulapsia, jotka kerjäsivät, haistelivat liimaa ja nukkuivat pahvilaatikoissa. Resuisina ja likaisina heillä ei ollut asiaa kouluun. Womanin lastensuojassa nämä hylätyt lapset kasvavat miehiksi ja jäseniksi yhteiskuntaansa. Womanin lastensuojan työn aloitti 9 vuotta sitten paikallinen entinen opettaja Dorothy Hall. Hän toimii vapaaehtoisena ja on edelleen Womanin todellinen kantava voima. Ladybrandin kaupunki on Lesothon ja Etelä-Afrikan rajalla. Raja kulkee aivan vuoren takana. Rotusorron seurauksena mustat asuvat edelleen omalla alueellaan. Siirtomaiden riisto ja rotusorto tuhosivat perinteiset afrikkalaiset arvot. Ne aiheuttavat tuhoisan kierteen, jossa köyhyys, työttömyys, alkoholismi ja AIDS liittyvät toisiinsa. Seurauksena monet lapset joutuvat kadulle selvitäkseen hengissä. Mantaapo on kuollut 32-vuotiaana AIDSin seurauksena. Nuorten aikuisten hautajaisia on paljon. Lähes joka 3. aikuinen on saanut HIV-tartunnan. Sukukaan ei enää kykene hoitamaan orpojaan. Monet lapset jäävät oman onnensa nojaan johtuen köyhyydestä, AIDSista, työttömyydestä ja alkoholismista. Yes, ma'am, about this new thing, HIV. Yeah, Yes, that's the reason. that is the reason. Graveyard are many, special for the young people. Sophie, Womanin osa-aikainen keittäjä, sanoo: se on tämä uusi asia, HIV, se on syy. Hautoja on paljon, nuorten ihmisten hautoja. Mama? Yhteensä runsaat 40 poikaa saa päivittäin lounaan Womanissa eri aikoina. Lesole on yksi niistä 20 pojasta, jotka asuvat lastensuojassa. Toiset 20 poikaa, kuten Teboho, asuvat ainakin toistaiseksi kotonaan tai sukulaisten luona. Heillä on kuitenkin suuri vaara tippua koulusta ja joutua kadulle. Niinkin pieni asia kuin yhden päivittäisen aterian saaminen lastensuojassa auttaa köyhää perhettä ja lasta selviämään eteenpäin. Vaikeuksista ja alituisesta rahanpuutteesta huolimatta Womani ja Dorothy pystyvät tekemään myös ehkäisevää työtä, jotta niin monet lapset eivät joutuisi kadulle. Chediso, Sampi, Motsamai, Lefa, Moniane, Motivi ja muut pojat saavat ruoan ja suojan. Mutta tärkeintä, mitä Womani heille antaa, on auttaa heidät kouluun. Etsiä syntymätodistukset, neuvotella koulun kanssa, ostaa kouluasut ja auttaa läksyissä. Katulapsina ollessaan heitä kohdeltiin huonosti. He olivat yhteiskunnan pohjasakkaa. Koulussa he sulautuvat muiden joukkoon ja heidän oman arvon tuntonsa vahvistuu. Awena, hurena,
want to improve ourselves, but this is becoming impossible because we cannot larger effort by the Katulapsina monet lapset haistelivat liimaa vaarantaen aivonsa. Erään pojan ei uskottu enää oppivan lukemaan. Kaikkien iloksi toisin kävi ja kova yritys palkittiin. Koulupäivän jälkeen Chediso ja Sambi vaihtavat kouluvaatteet yltään ja laskostavat ne omiin kaappeihinsa. Uudet kaapit saatiin lahjoituksena. Ne ovat poikien ainoa yksityinen tila, siksi he pitävät kaappinsa järjestyksessä. Katulapsena eläminen on todella vaikeaa. Helppoa ei ole sekään, että asuu, syö, nukkuu, peseytyy ja tekee läksyjään 20 muun pojan kanssa samassa huoneessa. Harre. Number 2. Uore. Tsebe. Ke tsebe ka po utlwa. Number 4. Uore hiriden. Number 4 mokgotsi Number 4. Tuone menwana, tuone. Poikien luovuus kukoistaa, kun he porukalla tekevät opettajien antamia käytännön tehtäviä. Tarvikkeet he keräävät kaatopaikalta. Pojilla on loppumattomasti energiaa. Ohjattua toimintaa tarvittaisiin Womanissa paljon enemmän kuin nyt on mahdollista. My teacher told me to make a theater, and I have a plan of make this theater. Lesole, Seaba ja Chepo ovat aamulla herättyään aivan kohmeessa. Suomen kesällä on eteläisen Afrikan talvi. Vuoristossa on kylmä ja sataa lunta. Kun pesutiloja ei ole, pojat lämmittävät pesuvettä kaasuhellalla. Kallista kaasua hukkaantuu. Poikien on vaikeaa pitää hygieniaa yllä, kun ei ole pesutiloja. Vaikeuksista huolimatta Womanin lastensuoja on esimerkki onnistuneesta työstä. Vapaaehtoisten suurella vaivalla ja suhteellisen vähällä rahalla on saatu aikaan valtava muutos hylättyjen ja hyljeksittyjen lasten elämässä. Mutta Womani on nyt taitekohdassa. Sen jatkuvuus ja poikien tulevaisuus ovat vaakalaudalla. Nyt pojat tarvitsevat sinua kummikseen. Siitä enemmän osassa 2.